à table, ben là. Si tu as ta table, ben là, c'est pas bon. Mihin sit mennä? That is aina very very good question, my friend. Tarvitseks ajan näistä CPU:t? Joo. Ja CPU-fäniäkin vissiin. Mäkin tarvitsee CPU-fäneja, niin mä joudun sinne lattialla kaikkea. Dolla biljaa. Mene tänne vessaan juomaan ja syömään. Tossa. Dolla biljaa, ai. Rossu, thank you. Joo. Katoitteko te kaikki nämä tietokoneet? Joo. Yritetäänkö me vaan juosta ne kirjapaikat ja lähteä viittoon? Vaikka. Dolla biljaa. Joo, pitäis kautta meidän kannattaa mennä. Joku on tossa ulko. Joo. Mahdollisesti se kävi. Chadmaster 6000. Joo. Ei näy kettä. Sitten mennään sinne taloon, tai sinne kauppaan. Mennään me alas vai ylös? Ylös. North side. Upside, west side, joo mä. Seurasin kisseä. Käyttäytyy ihan niinku Heikki. Mä seurannut niin paljon Heikkeä, mä käyttäytyy kuin Heikki. Jep, kun on mimikoit sen liikkeitä. Käydään me tää paikka katta. Samat seinät ja kaikki. Jossain vaiheessa tää tulee kuitenkin joku vastaan. It's just a matter of time. Tässä toinen PSU. Aa, en mä niitä välttämättä tarvii. En nyt muista. Ei kun niin CPU-fan. Kissähän niitä tarviiko? En mä. Juoksee tossa ulkona. Kaksi tyyppiä. Tulee vissiin molemmilta puolilta. Heitti granaa. Kattokaa sitä toistakin puolta. Paviani kuoli mun granaatti. Vittu Paviani, se kuoli, yks kuoli mun granaatti. Ainakin se taskulappu lähti ja päin vittu. Siellä on. Siellä on toinen vai? Joo. Joo, se juoksi pois. Niin se meni. Puoli. Se oli se. Nice. Onks niitä enemmän? Ovi kiinni ja sit sä voit luuttaa se sit toiselta puolelta, niin sä kuulet samaa. Mm. Joo, mä tulin. Kaks on kuolla.
Jep. Mä tuun sinne kissa kanssa. Kato, Janne pysähdy. EDR 2, mikä tää on? Tää on joku vitos armori. Ei ainakaan kuulu nyt muita. 53 levon. Mitä sä teit täällä? Aha. Ättä kakkonen reppu. Sun on sit kissa tota laaseri päällä tota. Kato silloin tää Rivals armbandikin. Joku juoksee taas. Hei. Joku juoksee tänne. Kuoli. Nice. Vittu, mä oon lahjempi. Se tuli tulen peräs. Se oli just se, mitä me ollaan puhuttu. Third party. Mm. Se luuli, että olisi porukka ihan paskana. Otatko se kissa kaiken tuota? No vittu, kun se on se toinen käyjä vielä tällä ihan saatanasti kaikkea tämä. Siis mikä tää, miksi jengillä on näin paljon haulikoluoteja mukaan? Ne kerää strengthiä, se. Käykö mä tota luuttaa sen toisen tyypin? Ainakin se luuttaa, siinä menee hyviä aikaa. No joo, niin totta meidän kantaa itseasiassa käyttääkin nyt aikaa, kun... Oli... Kisse, sano sit, jos sä jätät jotain, niin Janne voi luuttaa sen rauhassa. Nyt kun mä oon tässä kuuntelemassa, mä luuttaa sit ikana ton mun tapa. No nyt ei oo mikään semmonen, luuttaa vaan, kato, kun mä pystyn kuuntelemaan tässä. Ei puhuta niinku nyt hetkeä, mä haluun kuunnella. Joo, mä teen ite nyt sillä, että mä tota... Mä heitän oma rigi ja noin jonnekin tänne jemmaa ja... Mä otan sen kamat. Radio silence ei meinaa kissalle yhtään mitään. Näkyy hyvin tos. Mä tuun sinne huoneeseen, älkää säikähtä. Janne, mä en oo sit luutannu sitä vielä. Joo. En mä ottanu mitään. Paitsi balaklaava. Sä saat sen, jos sä haluat. Mitä mä en... Voin laittaa takas. Tässä on ollut neljän paikkaa, kun noin vittu ylemmät on neljä. Nyt itse asiassa käydä. Mikä laittaa tuon oven kiinni? Joo. Tässä ei nyt kuulunut mitään. Joo, täällä on ruumis. Sillä ei ollut kyllä mitään kamoja. Se, jonka, se toinen, joka kuoli varmaan sun granaattiin, sillä ei ollut mitään kamoja. Joo. Mä näin siitä, että se kuoli mun granaattiin, kun se... Valo meni, tiiätsä, sillä lähden päin vittu. Joo. Pitääks Janne korvat höllä, jos mä luuttaan ton mun tapa? Mä voin tulla sinne pitää korvat höröllölle. Jes. Sä pystyt aika hyvin makoilemaan siinä. Jep. Mä voin katsella tätä ovea päin. Tää oli 45 levon. Vissi ihan hyvin kama. Ihan fine.
Se on ottanut sen 47, mulla ei voi se dog tagi kisse tappanut, mä annan sen sulle kohta. Ah, niin sit pihalta, tosta. Jaa. Onko se vienyt kaikki gearit sen? En mä usko. Laitan tohon 3-zippiin, Janne voi sit ottaa sen jälkeen, sä voit luuttaa siitä sen doktakin, jos Janne haluaa sen repun vaihtaa, niin antaa mennä. Sulla on siinä selässä olevassa osassa laseri päällä. Ah niin, mutta missä se 3-zippi on? Siinä, sen ruumiin. Janne voisi ottaa sen 3-zippiin. Ah niin, kun se oli, joo, se oli vielä sillä, niin joo, sillä, joo. Mä tuun sinne. Ja. Yritän samaa kuunnella, ettei ketään seuraamaan. Mä suuntaan oven. Joo, täytyy sitten alkaa lataa asetta ja tommoista. Lataa vaan. Itse asiassa varmaan voisit... No samoin luotaan, mä tyhjennän näin pikkulippaat ja heitä vittuun. Täytyy saada vähän painoa alas. Se säijä jäi vielä niinku luuttaa sitä, minkä mä tapoin. Joo. Vaikka luulisin, että sä nyt on kuullut, että tässä on hirveä actioni. Joo, en mä tiedä, se on se dog tagi ottanut ainakin. Onks tää free for all nää kamat, mitkä on täs lattia? On reppu tyhjä. Missä, mihin sä katot? Tähän lattia, joku heitti tähän noit lippaita. No tyhjiä lippaita. No tyhjiä jo. 30 lippaita. Sitten ne paina mitään. Joo. Sylkäskö kissa oikeesti? Hyi. Eiku yskäs. Älkää minkään arvosi vielä, vaan turhaa tilaa tuohon ja turhaa paino. Se on totta. Mut mua vaan toi backpacki tyhjänä, niin... No niin, mä sain toi aramidiakin. Jos mä tein jo vielä niin, että mä tyhjennän tää omankin 30 lippaa heitä helvettiin sen ja... Otan sit tota tosta toisesta aseesta 60 irti. Katon, just kun mä sanoin, että mä en ikinä enää syö raidis. Tässä sitä mennään taas. Just, miksi mä laitan? Mikä kans heittää mun kypäräähän tonne jemmaan. Sille sinne pöydälle. Oletko tässä voinut katsoa, mitä luoteja täällä on? Eikä sillä ole näitä samoja, mitä sillä on näissä pikkulippaissakin. Siis johtuuko se nälästä, tai se tosta painosta, että mulla ei mulla ole hirveästi painoa? Mulla vaan laskee energiaa sika nopee. Joo, juokse, 2. Mulla on pakko vaihtaa aset merkki. Kattoaks jompikumpi tuota toista ovea, mä katon vasemman. Mäkin katon vasemman. Mä oon ensimmäinen, mikä näkee tonne vasemmalle. Ne tulee molemmilta puolilta sit. Mä katon oikealle. Mä oon lähimpänä tota teidän vasenta, niin mä katon sitä. Ja jos tulee. Tuleeks ne vitu idiotit molemmat tänne? Kattokaa vasemmalle. Joo, tuijotan koko ajan. Mä en voi katsoa vasemmalle ilman, että toi näkee mut oikealta. Janna on vissiin siinä ovella. Joo, mä näen kyllä ton teidän vasemman.
Heitetään nurkkaa granaatti. Miks sä heittää granaatteeks ovia kiinni? Vittu! Mihin sä heitit? Onneksi Janne ei ollu siinä. Aha, se saa mut aika paskaksi. Muistakaa kattoo sitä vasent puolt kans. Janne kattoo sitä vasent. Koko ajan? Joo, mutta käy... Joo. Mä voin kattoo sitä koko ajan, mutta mä saatan kuolla. Se on asu mua jo jalkaan tuo. Siinä on... Hei, se kuoli. Tuliks nyt molemmat idiotit samalta puolelta? Eikö se toinen lähtenyt karkuun? Joo, yksi on hengissä ja yksi ruumissa tossa ovella. Eihän kukaan tohon kuolla. Ei, ei. Se kuoli, saatan. Joo, mutta yksi on hengissä. Joo. Janne, tarkkana sit. Eihän se nää mua tästä. Ei. Tästä katsotte nyt ovi, mä korjaan äkkiä, mulla on fracture jalas. En tarvi luottaa pelkki penkille. Mun pitää vaihtaa lipaskat. Ja jos sä vaihdat lippaa, niin mä voin sen aikaa kattoo. Joo. Se liikkuu. Mä liikuin. Sekin liikkuu. Ai niin, liikkuu. Juokseeko tos ulkona? Joo. Nyt. Ei! Se juoksi sen nurkkaan! Idiottis! Ei! Se kävi luuttaa jotain sen kaveri, vittu. Mulla vähän nyt lippaa. Ei, se sai mut. Mä sain se. Yes. Hyvä jätkä. Me ollaan tapettu 5 pelaajaa. Vittu se kyrpä sai mut muka. Nää oli jotain D2, Addict ja Bouncer. Headshot, ei molemmat ainakin granaatilla headshot. Jannelle CPU-ta ruumia. Nyt me lähetään sit Janne kyllä resettaa tää homma. Joo, ja sit mun kamat. Joo, no itse mulla, ei ollu itse asiassa paljon muuta vissiä kuin ase enää oma. Joo. Hei, se 60 lipas, mikä on rigissä, niin se on mun oma. Kuuleeko sä Janne, onko se sinä vai joku muu? Mä hiilasin. Okei. Okay. Et mä pystyisin juosta. Sä sait Heikki ne molemmat vissiin, mitkä kuoli siihen pihaan. Tai tohon obelle. Oikeesti? Joo, ei, mulla oli ne kaksi. Okei. Okay. Eli sä tapoit 3. Mun pitää lataa lippaa tänne. Joo, mä katson tätä samaa ovea vieläkin. Joo, mä vähän kuulostelen. Voi vittu se sai mut, saatana. Joo, sanokin se mitä tota niin... Sult pitää viedä pois. Mut pitää ase. Ja sit, ase. Se lipas mikä on riggissä 60. Joo. Ase ja lipas. Mut se 60 lipas mikä on asees mulla, niin se ei ollu mun oma. Eli ota itselle se. Ja mä heitän ne tänne johonkin nurkkaan, tiiäks täällä on niin paljon actionia, et ei kukaan tajua kaikkea kattoo. Niin. Sit siellä on vitusti noit tota... M855A1 luoteen sitten. Tai kun niistä toisessa lippaassa. Toinen oli melkein täynnä ja toinen oli... Itseasiassa kyllä mä kerkesin. No mut kuitenkin on siellä niitä. Eli tää ylempi on sun ase. Ylempi on mun ase, mut se lipas mikä on rigissä, niin oli mun lipas. Ja Janne, älä hätäile, tehdä niin, että mä luuttaan nyt tän kissehomman. Heitä nää pois. Sit sä saat luuttaa kaiken, mitä sä haluat. Se oli just se mun lipas, se mikä se oli siinä. Joo, joo.
Ne maksaa meidän kans 85 tonnia, niin peitä jemmo. Mä lataan lippaa vielä, sit mä luuttaan sen yhden ruumiin. Ja sit tota niin... No nyt teillä on lootfest siellä vittu. Ei vittu, mitä mä tonnista laitan? No ei meinaa kukaan ollut paskakieris, eikä mä en kerran edes käydä kattoa sitä, mikä oli vielä siitä pihalla. Sille ei ollut mitään kamaa onneksi. Miks kissa kutsui sitä varastoa pihaksi? Vai meinaatko se sitä, mikä on tuolla teidän vasemman oven ulkopuolella? Se granaattitappo. Siis se, mitä sä katot, se on siinä ulkopuolella. Joo, se oli tyhjä. Olihan se joku ase, missä oli taskuloppu ja kaikki. Niin, joku varmaan. Jos kävi tässä saatu joku haulikko tätä. En mä tiedä. Enkä ne vuosi. 37 tää. Silläkin on aseita ja kaikki. Ja tulee kiva juosta pois. Se on tappanut jonkun. Joo. Aha. Voi vittu. Ei saatana. Nyt tulee sit semmonen tilanne, että... Ei, ei saa mahtumaan kyllä, että kahdelle äijälläs kaikkee vittu. Jumalauta, mitä chadeja me tapettiin, hei. Niinku oikeesti. 42 ja 50 levonen. Ai, kauhea fightti, saatana, oikein nättiä vittu. Ai vittu, out of stock homoja, saatana. Mä saan luoteen osti. Joo, Janne, sä voit luuttaa ihan kaiken mitä sä haluat. Paitsi maasta älä luuttaa paljon pahemmin. Pitää varmaan muuta kuin me, ketkä on ottanut maasta. Ei, mutta siis siellä on tietysti munkin kamat maassa ja Heikin kamoja maassa silleen. Täällä semmos, mitä me ollaan insuretta ja heitetty pois, niin luuttaa semmos. Niin. Se myös tarkoitti, että me ollaan niinku... Eiks tri-chip ja attack 2 on sama? Ei, että kakkonen on paljon iso. Tää että paljon kakkonen on isompi. Sä voit heittää ne sun ja heitä ne sinne rigiin. Sitten se pois ja että kakkonen niin... päälle. Noin. Ei sikä tuu niin merkitystä kuitenkin, kun paino tulee se, mikä rajoittaa, kuinka paljon voin ottaa. Mä luulen, että Heikkikin on kyllä niin paljon painoa, että tulee ole tosi hidasta se poistuminen, että ota, vaan kunnolla, tavaraa. Joo, tai ihan niin paljon kuin sä vaan pystyt. Meidän extracti on tällä puolella. Me ei tarvii muuta kuin juosta sinne. Vittu, ei muuten oo. Ei, me tultiin tuo puolella. Oh, fuck. Me ollaan siirrytty pois. Emerko. Me juostaa tonne taakse ja sit sieltä alas ja... Joo. Tää tulee olemaan sitten, että joko me päästään, joko me ei päästä. Tää on ihan vittu. Oliks, ei siinä ollut autoa siinä? Mulla ei oo rahaa siihen auto. Oh fuck. Mulla on 22 tonnia tai jotain. Sit meillä on rahaa siihen auto. Mut oliks se siinä? Mehän spawnattiin oli, siinä. Oli. Eikä sitä auta, eikö se mene punaiseksi, jos joku on käyttänyt sen? Mun mielestä joo. Eli... Sehän on nyt sit oikeesti. Eli Janne antaa, Janne heittää maahan sit 5 tonnia, niin. Mut luuttaa ensin. Missä se toinen tyyppi on? Siinä sun, siinä sit, joo, se. Korundi korjaantuu hyvin, jos sä sen haluat. Kato, sillä on CPUkin. Mä jätin sen tarkoituksen. Thank you. Mä mielellään ottaisin ton korundin, mut tota... Sit mun pitäis keksiä joku rigi, johon mahtuu nämä. Joo, no ei. Ja tässä sitten ei. Me ei voida joka tapauksessa kaikkea luuttaa, se on mahdotonta. Jep. Onks tää mitään muuta worthwhile checking?
Kissen ruumis. Kissen äijällä on niitä sen toisen äijän kamoja. Ja kissa kuoli jonnekin tässä. Tänne. Siinä joo. Sen kypärän mä yrittäisin ottaa johonkin. Janne heitä omaa kypärän vittu ja ota mun kypärä ja ota mun kuulokkeet myös. Jep. No molemmat sit pelaajat. Tää näyttää paremmat kuin tämä. Periaatteessa mä olisin sinä, mä heittäisin tuon oman VSS:n vittu ja ottaisin se M4 siitä. Jep. Ota molemmat. Granuiset kuitenkaan saat takas. Kierri pelaajalta. Täytyi omat jo. Se oli ihan yksi, mikä kuoli saatana. Sillä oli vielä 4 granaattiakin jäädä. Ihme, et sä yrittänyt enempää nykin. Niin. Toite niin pahasti se nurkas, ettei se voinu. Mahtuuko sinne just sinne rikiin? Seinnös tätä onneksi mennään ainakin 6 minuuttia. Kerkeä noin luoteen saatavasti. Siis oikeesti vaikka mä kuolin, niin mun mielestä oli ihan helvetin siisti raidin. Toivottavasti me nyt päästään täältä vielä pois. Joo, muu on saakka. Laita Janne Sörtsää se unse. Sinne mahtuu vielä kama. Eiks tää mitään kertaa saaks kolme? Saaks mä juoda sen mehu? Joo. Mun piti itseasiassa juoda sen. Mä voin juoda tän aquamarinen. Siinä on hei stackillinen sit M856A1 luoteet. Ne ei oo hyviä. Ei ne paskimpiikaa. Ei, mut mä en käytä niitä, niin mä näen nyt kantaa. Mä näen kantaa huonompaa kuin mitä mä itse käyttäisin. Nää paremmat. Heitä Janne sinne reppuun. Saa niin 2 000 kappaleen. Heitä Janne sinne reppuun sitten, kun sä jätät sen, niin se 5 000 rahaa. Aa, joo. Joo. Sit pitäis alkaa kyllä menee, että jos se auto onkin mennyt tai jostain syystä olekaan siellä. Mä kyllä mun mielestä näin se. Mutta tota, niin sit meidän pitää juosta sinne vitu Emerkomille ne. Joo. No nyt on luuttia. Joo. Ei varmaan voi juosta olleskaan. Ah, kyllä. Viis donuts kukkele, jos viittit. Kato, kun joku vitu rotta on tuolla siitä odottamassa meitä. Taas. Ootsä valmis? Joo. Mä ees mene kattoo sieltä ulkoista äijä. Sillä ei ole mitään kamaa. Ei. Ei siinä voi olla parempaa, ettei sä oot tyyn tappanut killan. Tai luutan jonkun tyypin, ketä on treidannut killan kanssa. Jännä kyllä, että se tuli ihan paskoit. Kissa kato. Ei pysty riittää alleenkaan. No niin, tuolla on joku playeris kävi varmaan. Mennä. Mulla on last. Niin. Sprinttaa. Sitten jää kyykkiin. Niin säkin menit. Sinne stationille. Sinne vaan. Kissa ohjaa. Tähän jäädään odottaa. Toka ja vasenta reunaa. Nyt menen hetkeksi kyykkyyn johonkin siihen paikka alle tai jotain. Mä menen edeltä. Tiiäksäkin se, miksi mä en pystynyt ekaan sprinttaan? No. Mä oon pitää pohjasta nappua taas. No. Oikealle. Ei siellä ketään heikki just mennyt sit. Nyt vaan
Joku juokse. Minä? Mä en oo ihan varma, onks se sinne. Sä oot kaukan. Kyllä sä oot sinne. Sit Janne makaa siihen hetkeen. Ei ihan kulman taakse. Ei, täällä on joku muu. Missä kävi? Auto on täällä. Seuraava sprintili Anna on jo tosi lähellä. Et... Mä en vielä silti maksa sitä, en uskalla. Ei. Sit sinne vaan. Mistä kannattaa mennä sinne? Mene se, on vähän oikealle. Älä mene sisään sinne, vaan mene sieltä niinku se talo sieltä kulmasta. Siitä. Mä tapoin toisessa kävi. Siitä. Nyt maksetaan ja annetaan auto. Mä menen makaa tähän. Kävele vaan Janne sinne. 50 sekuntia kirjoit. Pysähdy hetkeksi, mieluummin sprinttaat. Ei, Janne ihan just. Okei, okay, 45 sekuntia. Tuu siihen autoon ja paina se maksu. Joo. Yeah. Sitten mä makaan siihen auton panna viereen. Maksu nämä se. Joo, nyt. Maksu. Ja sit makaa siihen auton vieressä ja katso toisen suuntaan. Sinne just. Tänne suuntaan. Vasemman. Heikki kattoo sinne. Kato miten sinne mä näet tänne? Sinne. No niin, mutta jos sieltä tulee joku, niin sä kerkeet nykistä. Ei sitä näe tuosta. Nyt ei voi muuta sanoa kuin, että se oli aika moista. Vittu, GG boys. Nyt oli kyllä aika. GG. Se oli aika GG. Koska ne oli kaikki ihan vittu high level pelaajia. Ihan vittun kerrattui pelaajia. Mm. 7000 expa. 3 pelaajaa tappaa. Ja mä en tappanut ketään. Ja. Mä oikeesti niinku humanitarian. Ja by the way. Kato, ding Jannelle. Ding, ding. GZ. Mä sanoin, että Jannella oli aika hyvä raidi kans kyllä sillä. Jep. Mitäs tää? Sain ihan vitusti hyviä kamma. Ammo juus 101, hit count 15. Joo. Toi. Mä luulen kyllä, että se oli itseasiassa noihin skäveihin meni aika paljon kans. No se oli kyllä itseasiassa vaan 60 luodin lipas. No joo, ja sama. Heikki, tiedätkö mitä? No. Pitäisikö tän kunniaks? Mä ajattelin kans, että tän kunniaks vaan yhä. Selvä.